homman nimi semmoinen, että mä en tarkkaan tiedä, että missä me olemme, mutta sehän on hyvä lähtökohta aina näin niin reissulle. Autopaikkakaan ei ole 100 varma, että missä se on. Me olettaisin, että tämmönen Pulsujärvellä ja meininki jos lähteä pohjoiseen, eli jonnekin tuonne päin. Lainiojoelle vähän kalastelemaan ja riekon. Tällä kertaa matkaseurana on ainoastaan tuo tuolla. Ja tuossa olisi kulkupeli. Ei se auto vai se toinen siinä vieressä. Semmonen olisi homman nimi tällä kertaa. 13 kilometriä ja kellokin alkaa olemaan vissiin jo 6. Voi olla, että siinä saattaa joutua yöpymään jo tuossa välillä. Eihän se mitään. Huomenna mulla kuitenkin lupa astuu voimaan. Saa avata tulee. No, mä tässä vähän navigoin, niin näkyy, että mä olisin tullut semmosen 8 kilometriä tuolta autolta. Olen ilmeisesti kartalle päässyt jo kuitenkin. Kun se 7 kilometriä piti ensin patikoida ilman karttaa. Ja tuossa joku ruottalaiset antoi mulle hyviä neuvoja tuossa Pulsujärvellä. Ja kun se niitten aikama latu loppui, niin me lähdin sitten vaan raakasti pohjoiseen tuosta ja tuli yhden tunturin yli. Ja pimeäkin, tai ei vielä pimeää tulla, mutta aurinko laskee. Saadaan kerkeän, kun me ihan jokivarteen. Tästä on vielä 5 kilometriä, jos me on 8 kilometriä noin tullut. Niin 5 kilometriä linnuntietä. Mutta se viettää alaspäin tuo maa, niin tämä kohtuu joutuisaa kulkua. Sansakin yhden riekon jo löytänyt. Sanovat ruottalaiset, että täällä oli yhtään riekkoa, mutta kyllä siinäkin yksi oli. Ja aivan niitten teltan vieressä, tai asuntoauton vieressä. Mutta jees, jatkamaan matkaa. Nyt sitä ollaan Sansa Lainiojoella. Mitä? Huomenna päästäis jahtiin. Siinä olisi Lainiojoki. Tästä ei taida yli päästä. Tarkoitus olisi mennä tuohon toiselle vastarannalle riekon pyyntiin. Reitti oli aivan perseistä. Ruottalaiset kusetti minua tai sitten ne ei tiennyt, että mistä kannattaa tulla, kun me tuli tuolta saatana tunturin yli ja joen yli ja vaikka mistä. Täällä sitä ollaan. Täällä alkaa teltan pystytyksiä tuolla näkyy, että joku kalapintookin, että pitää tässä vielä koittaa perhoa illan päälle tai huistintakin. Katsellaan. Tuli pieniä takaiskuja meillä Sansa. Tippu vapaa tuonne välille. Oli pari semmoista pahempaa puroylitystä, jossa aika paljon sitä risukkoa. Ilmeisesti siinä kävi niin, että se jäi johonkin siihen välille. Kyllä aika hyvin oli jokin lähteissä köytetty kiinni, mutta tämä kannattaisi tarkistella tietenkin aina väliä jo. On mulla kelaa ja uistimia, mutta eipä niillä taida paljon hullua hurskaammaksi tullut. Mutta no sitten ainakin jääpi se kalastushomma pois. Ei tarvi sen kanssa ressata, että saakohan täällä kalla. Huomenta. Oli vielä aika raaka vesisaikki tuossa. Ja käydään kamppeita. Alimpia kamppeita sisällekin tuossa. Sansakin lähti näköjään jossakin vaiheessa on lähtenyt ulos itseksi, että se osaa vissiin käyttää tätä vetoketjua. No, ehkä saatakko alkaa kaikkea ruokaa ja pakkaamaan kamppeita. Jatkaa matkaa. Teokka pääsis jo iltalennolle. Sansa! Sansa! Hei! Älä tullu, hei! Tuliko se perille saakka? Tuliko? Missä sä olet käynyt? Missä sä olet käynyt? Missä?
Vittu kun sit osaa puhua tämä reissu mennään aivan monologiksi. Keli on kyllä mitä mainioin nyt niin tähän hommaan. Jos alkaisi niin riekkoa pyytää, pikkusen tuulee ja ei täällä ole varmaan, ei ole 10 astetta lämmintä. Veto käynyt. En tiedä onko sitten karhu vai ahma, mutta se on nokittu kyllä, ettei sitä jäänyt mitään. Oli jäänyt mitään siitä. Täällä on kettu valinnut semmosen aivan makean näköisen pesäpaikan. Ja tässä kelpaisi itselläkin suhteen. Kristalin kirkasta juoksevaa vettä. Nyt löytyy ylityspaikka. Tuossa verran jyrkkä tuo vastapenkka tossa, että me kuorma päällä tai saada sykkeliä yli, että täytyy vielä kamppeet yksitellen, rinkka ja laukut ja pyörä sitten viimeisen. Terrille töitä. 3. pesä jo tälle päivään. Joo, se on melkein pakko syödä näitä hilloja, kun näyttää, että täällä ei ole riekkoa ja kalavehkeet tiputti tuonne välille. Niin syömään sitten hilloja. Täällä on kauhean kova pakkanen vielä käynyt. Saiskohan sitä näistä tarvittavan määrän energiaa päiväksi? Mulla ei ole oikein laskettu kuin aamupalaa vain, niin aamupalaa joka päivällä. Mutta tuskin me täällä jaksaa koko viikkoa olla, jos ei täällä ole mitään mitä pyytää. Katellaan nyt jo. Joo, tässä on se ura, missä minun piti olla jo eilen illalla. Ettepä ollut. Joo, täällä oli semmonen ystävällinen pariskunta kanssa. Kahluhousta lainaa, niin päästään tästä yli helpommin tullessa. Tässä on aika isoja kiviä. Yli päästään, mutta pääseekö koira? Hyvä! Viekö vähän koski mukana? Hyvä! Hyvä Sansa! Hienosti tuli! Ja sä pääset sitten takaisinkin täältä kerran. Hyvä Sansa, hienosti! Kiitoksia! Ei mitään. Leiri olisi tämän näköinen vielä toistaiseksi, mutta lähdemme käymään, kun tämä keli muuttuneen mukavaksi ja tuulee hyvin, niin lähdemme käymään sen Sansan kanssa pikku lenkki, kattelee joskus sitä riekkoa tässä lähistöllä. Mutta ennen kuin pannaan leiri pystyyn. Tuskin on riekkoja tarvinnut slukilla soittaa. En tiedä kuinka isoja ne sitten tällä puolella jokea on.
Viksunolosta myötä tuli hakua, kun se meni johonkin puoleen kilometriä, että se luovii vastaan minua sieltä. Tuo on aivan tonttu tuo koiralle. Mä näkymään tuo, että sillä on aika paljon pyydetty. Niin vauhti on vain nyt ehkä puolet siitä, mitä se oli aamulla. Ei oikein tahdo pysyä vauhtipäivä pitää. Mutta eipä tuonne liian hiasta vieläkään. Ja tekee kuiten töitä. Kato perkele. Mikähän se on? Lähdetään kattoo. No niin, nouse perkele! Hyvä Sansa! Tule tänne! Tule! Voi, et täällä näin! Tuo perille saakka, hyvä! Täällä, Sansa! No niin! Kiitos, hienosti! Hyvä tyttö! Joo, vanha kunnon paukkunoutaja. Onko sitä tullut aivan reppukoira? Tässä saattaa käydä niin, että me kuule kastuma kohta. Tuolla lopussakin 2-3 kilometrin päässä. Saattaa olla 4kin, niin näkyy sitä tulee aivan maahan saakka tuota vettä. Joo, aika kehno oli. Käytiin semmonen 2,5 tunnin, ehkä 3 tunnin lenkki. Tuossa ja kirjoitti vähän kaiken näköisiä maitoja. Jänkkää ja pajukkoa ja vähän korkeampia kankkaita ja varsinaisia tievoja ja yksi ainoa riekkosauna. Puriseksi kalat. Älä. Vapaa. Otapa tutka pois niin mukaan. Joo. Tuolta koira ja sitten kasata teltta ja alkaa tekee joku sapuuska tosta ainokaisesta riekosta. Paljon pitää laittaa kermaa ja voita, että tulee väliin. Tuulisuoja ja sitten siellä pitäisi kypsittää tuo riekko. Saat sen köllettää. Huomenta Sansa. Tässä ollaan aamupuuhissa. Pekonit kärryäis.
Mesinoloinen keli tuli vai tälle päivä. Pikku tuulenvirettä, tää on mukava lähteä käymään jahissa. Ja tässä kaffit jos jo aamu kolkasta liikkeelle. Joo, uusi päivä. Tarkoituksena olisi suunnata tuonne. Keli on kyllä aika mainio. Ei oo 10 astetta lämmintä. Kovaa länsituuli. Joo, saavuimme tämmöseen koivikkoon. Loppu se helvetin jänkkästä oli aika paljon tuossa vittumasta kulki. Mutta täällä ei ole enää vesipaikkoja, missä tuo koira voisi käydä rupomassa ja nyt kun se juo. Jatkama kapuamista. Ei tässä riekkoja ole tässä koivikossa ollut, ollaan puoli kilometriä tullut. Eikä sitä ollut tuolla jänkässäkään. Olisipa jännä tietää mitä täällä on tapahtunut. On joku vähän isomman koneen jäännöksiä. Paksua pelliä ja alumiinia. En kyllä keksi mitään muuta kuin, että olisiko tämä jostakin lentokoneesta. Tuossa alempana oli jo semmosia sirpaleita. Tuolla näkyy teltta. Siinä on matkaa 3 kilometriä. Naapuriteltta näkyy. Näkee joka ilmansuuntaan aika kauaksi. Hakua täällä paljon kaluun. Ei tätä littua ole. Pitääköhän mennä takaisin tuolle jokivarteen. Joo, löytyi vähän tälle suojaisempi kurupohja tästä vettäkin koiralle ja kun kahvikki keittää, nyt tekee tänne varmaan tämän kauemmaksi lähet. Joku 5-6 kilometriä. 5-6 kilometriä kävelty tuolta leiripaikasta. Ei ole riekkoa täällä. On sen näköinen paikka tässä, että kun pakkaset tulee ja se olisi paljon riekkoja, niin tässä on aika hauskaa pari seisoja kanssa päivät toukoa. Marjaa on pirusti näillä rintteillä. Kaffet ja jatketaan matkaa. No koirakin vähän levää. Yksi paussi vain pietty tässä välillä. Niin voitiin olla, että se on koirallakin vähän. Koirallakin jo painaa. Chansa. Ramaseko. Ottakaa väsyneen olonne. Ollaan vasta puolessa välissä. No näiden minun pienten takaiskujen kanssa, kun
tippui se vapaakin tulle välille jonnekin, niin tämä ravinnon hankinta nyt tällä hetkellä niin kuluttaa niin paljon energiaa, että ei oikein, jos melkein parempi kun makkaisi tuolla ja söisi näitä eväitä, niin ei se syömään kuppipottua jonkun aikaa, ja jos ei ala tokenee tästä, täällä riekkoa löytyy. Varmaan lähdemme vähän aikaisemmin kotia. Pitääpä täällä tyhjää kävellä. Tyhjän saa pyytämättäkin. Joo, kylläpä se alkaa tietenkin jollain päiväpulkassa. Koira haki 50 kilometriä tälle päivään ja yksi ainoa riekkotilanne. Tuossa oli 2 liikkua. Aika heikolta näyttää. En tiedä mikä on homman nimi, mutta erikoisen näköistä toimintaa kyllä koiralta. Se istuu tuossa. Onko siellä jotakin? Häh? No käy näyttämässä. Käy näyttämässä. Hyvä, hyvä. Hop, hop. Hyvä, hyvä. Hyvä Sansa, hieno tyttö. Hyvä. Kun ei tiedä kumpaa noutaus, kun tuli typpeli. Hyvä Sansa! Löysikö siellä 2 riekkoa? Tuo tänne, hyvää! Hienosti, hyvä Sansa! Miksei se minun paukkunouta ja tätä noutanut perkele? Tuolta, San, abort, abort, abort! Hyvä! Hyvä, tänne näin. Kiitos, hyvä tyttö. Hyvä, hyvä, hop hop. Hyvä, hyvä. No nytkö ollaan lähellä? Joko ollaan lähellä? Ollaanko? Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Jatka vain. Hyvä Sansa! Hyvä! Tule tänne hienosti! Hienosti Sansa, tule! Tuo tänne! Kiitos! Hyvä! Hieno tyttö! Ja se riitä tälle päivälle. Kyllä sitä kun on aikoinaan koulutettu tuolla Ivalon teinimutantin ninja sissitiedustelijoiden MacGyver-linjalla, niin pystyy tekemään vaikka mitä. No tietenkin potunkeitto onnistuu erittäin hyvin, mutta tein tämmösen virvelin. On esitellä tuossa paremmasti se. Eli siellä on rautalankaa, jonka läpi siima kulkee. Ja tämä koivuriuku tässä esittää vappaa erittäin hyvin.
Ja täällä on sitten Diamond Goldcasti vetastu Jeesus-teipillä tuohon varteen kiinni ja päässä on tuommoinen punamusta lottopete. Ja täytyy sanoa, että aivan soiva kampe. Tämmösen kävin tuolta naaraamassa. Täältä olisi 35 senttiä pitkä suurin piirtein, aivan yhdelle miehelle kelpo syömäkala. Ei pidä lannistua, jos pottaa vapaaputken tuolle tunturiin. Näköjään täällä pärjää ilmankin. Sen verran kalasat on nämä veet meillä täällä. Jompi kutuin nämä avuliat naapurit tuolta syömään vähän riekkua. Ihan järjettömän hyvää. Mutta onnistukin vielä. harvoin epäonnistuu, kun laittaa voita ja kermaa ja tuoretta lihaa. Niin ei voi hirveästi epäonnistua. Katsotaan sitten jotakin löytys. Pitääkö se käy sitä samaa poikottaa mitä eilen? Jos sitä vähän hyppyyttämässä. Ei täällä kyllä ole niin liiaksi lintua, että saattaa olla, että vähän huomenna aamulla ajelen kotiin ja näin. Kyllä petikin sillä lailla, että pitää pakata kamppeet ja lähteä kotiin seuraavaksi. En tiedä nukkusko vielä yön tässä jokilauksessa. Lähtis vasta aamulla. Joka pitää jaksaa täällä, että me jää pyytään. Vaikka on vähän talon käveilläkin, mutta sitäkö olisi kuitenkin aivan mukavaa saadakin jotakin. Tai että olisi ainakin mahdollisuus saada jotakin. Ei tarvitse saadakaan, mutta kun se jotakin pitää pyytää, niin viittit tuota ainoata poikuettakaan yhdettömiin tappaa tästä. No niin, nyt testataan mitenkä brittiarmeijan geari pitää vettä. Hanvaakit kyllä pitää, mutta näistä housuista ei ole mitään tietoa. Vyötä ei kannata laittaa kiinni, jos vesistöjä meinaa mennä yli. Joo, ei pidä vetoketjut vettä. Joo, se oli semmonen reissu se. Mukavat on maastot täälläkin ja kalainen vesi, mutta edes vaikka autolla. Olisi varmaan kannattanut tulla tätä pitkin silloin tullessakin. Eikä kierrellä tuolta poropolkuja pitkin. Autolla. Se oli aika nopea reitti tuo kyllä. Sinne ei mene kuin 1,5–2 tuntia, vaikka ei pidä kiirettä. Suosittelen kyllä, kannattaa lähteä pyörällä tuolla, jos meinaa Lainiolla ilman muuta, mutta valitsee oikean reitin. Katsotaanpa. Joka näkyy tunturissa nuo 2 jotosta, niin otetaan niistä tuo vasemman puolimmainen. Eikä lännen puolimmainen. Sinne kun nousee, niin
on aika lailla oikealla suunnalla. Jees. Eikä siinä. Se oli semmonen reissu kaikki ne pieni vastoinkäymisineen. Muun muassa ehkä suurimpana se, ettei ollut riekkoja. Jos olisi ollut riekkoja, niin se olisi viihtynyt vielä varmastikin pitempään. Koska ei ollut lupaakin ollut jäljellä, mutta tyhjän saa pyytämättäkin. Niin. Ja keliikki näkyy, että lämpenee vielä tämmöiseksi. Niin raskasta tulee koirille. Mutta jes, nyt palaan pakkaan autoja ja lähden Torniota kohden.